Luontopolkua eteenpäin työpaja, tuttavallisemmin luontopolku, tarjoaa kokonaisvaltaista hyvinvointia ja työllistymistä edistävää toimintaa pirkanmaalaisille alle 30-vuotiaille nuorille seikkailujen, luonnon ja voimavarojen parissa. Luontopolun palvelut koostuu yksilöohjauksesta, kurssitoiminnasta ja retkeilevästä sekä seikkailevasta yhteisöstä nimeltä Pettuletut. Luontopolku on paikka, jossa pysähtyä pohtimaan omaa elämää ja kuulostelemaan sitä, mikä just nyt on elämässä merkityksellistä. Paikka, jossa on mahdollista ottaa suuntaa tulevaan, etsiä, tutkia ja tekemisen kautta löytää niitä itselle tärkeitä asioita, mielenkiinnon kohteita, voimavaroja ja vahvuuksia. Meillä on semmoinen sanonta kuin hyvä ja rento yhteishenkimeininki. Se kiteyttää hyvin sen, millainen henki meillä täällä luontopolulla on. Vaan mitä onkaan luontopolku luontopolkulaisille? Seuraavaksi matkaamme luontopolulle tarinoiden kautta. Tarinoita olemme keränneet luontopolun nuorilta, harjoittelijoilta ja vapaaehtoistyöntekijöiltä vuosien 2013 vuosien 2023 väliltä. Tervetuloa luontopolun maailmaan. Mä oon löytänyt itteni kauneuden keskeltä. Mä seison peilikirkkaalla jäällä, vaikka ehdi jo luulla, että olisi kesä. Mä tuijotan linnunrataa ja kelaan kavereiden kanssa, mitä kaikki se liike taivaalla on. Mä saunon ja hyppään lumihankeen ja keksin. Tää on sitä termistä kontrastia. Mä tsiikaan tulta, mä tsiikaan sitä läpi yö. Mä patikoin kansallispuistossa ja illan tulee vaivun kauniiseen uneen. Mä paijaan koiraa. Sen koiran nimi on Toby. Se sanoo wuff. Se ottaa aurinkoa koirankopin päälle. Ja mä nauraan ja mä oon elossa. Mä nauraan ja mä oon elossa. Sen takia meidän paija on hyvä ja se toimii. Siksi kun mulla on tämmönen tunne mun rinnassa. Siksi kun mulla on unelmia. Mulla on unelma myötätuntoisesta yhteiskunnasta. Semmoisesta paikasta, jossa ihmisen hyvinvointi on tärkeää ainoastaan sen takia, että ihmisillä olisi hyvä olla. Kun ei elämää tarvi ansaita. Me ollaan jo elossa. Ja mä haluan kiittää luontopolkua eteenpäin työpajaa. Sen ohjaaja kaikista upeista kokemuksista. Yhteiskunta ei ole mun mielestä mikään valmis paketti, mutta löytyy sen kätköistä myös mahtavia paikkoja, joissa on tilaa unelmille. Olen ollut vailla vakituista työtä yli 2 vuotta, lähetellyt hakemuksia, käynyt haastatteluissa ja hakenut opiskelemaankin. Mikään ei kuitenkaan alkanut tarttua sen jälkeen, kun olin päätynyt pitämään taukoa loppuun palamisen vuoksi. Kiltti tekee helposti liikaa, niin minullekin kävi. Jokainen työtön tietää, että tilanne ylipäätään on huono, ja tiettyyn pisteeseen asti mieli hyväksyy sen. Kuitenkin tilanteen jatkuessa päivät kotona alkavat saada masennuksen harmaita sävyjä. Sinä päivänä olin niin viimeisen päälle kyllästynyt yksiöni 4 seinään, että kyynelsilmin kirjoitin hakemuksen työpajalle ja laitoin päälle vielä rukouksen universumille. Anna tämän auttaa minua kohti parempaa. Pyyntöni kuultiin. 3 kuukautta pajalla menivät nopeasti. Kukin kävi läpi omia haasteitaan ja itse koin muuttuvani paljon. Tai en ehkä muuttunut, ennemminkin avauduin. Koin, että kaikki se uinuva kykeneväisyys, jota olin haudannut syvemmälle työttömyysaikanani, tuli yhtäkkiä käsiini. Osasin yllättäen koota ja purkaa trangian.
Osasin puhua ryhmän edessä, kysyä neuvoja, antaa neuvoja. Rinkan pakkaus ja telttakankaiden huolto yllättäen nostivat itsetuntoani, ja etenkin yöt taivas alla rantakalliolla nukkuen sinetöivät tunteet ja ajatukset siitä, että minulla ei ole hätää. En ole luuseri. Olin 25-vuotiaana kerennyt hakemaan polulleni mutkia. Mutkat ovat elämässä ja metsäpolulla erittäin hyvä asia. Mutta silloin tuntui, että olin kävellyt polkua väärään suuntaan. Opiskelijapippaloista ja nelivuorotöistä oli käteen jäänyt känsien lisäksi lähinnä masennusoireita. Aloitin 2012 lähihoitajan opinnot ja työssäoppimispaikan etsintä tuli ajankohtaiseksi 2013. Aloin etsiä sopivaa paikkaa omin päin ja halusin löytää paikan, jossa on aikaa ihmisen kohtaamiseen. Jo ensimmäisenä työssäoppimispäivänä etapilla kävi selväksi, että olin tehnyt oikean ratkaisun. Sain työssäoppimisjaksosta enemmän eväitä oman polkuni löytämiseksi kuin olisin voinut koskaan uskoa. Etapin erilaisia työpajoja yhdisti se, että jokainen rehellisesti oli sitä mitä oli. Ei tarvetta olla reippaampi, pystyvämpi tai sosiaalisempi kuin olikaan. Muistan toiminnan tuottaman läikähdyksen tunteen rinnassani edelleen, miettiessäni, voiko tää olla tottakaan. Olin häkeltynyt. Olen edelleen. Työssäoppimisjakso antoi vauhtia jatkaa löytämälläni polulla. Lähes kaikkia tämänhetkisiä polkujani reunustavat nykyään luontopolulla havainnoimani asiat. Varsinkin työajan ulkopuolella polkuni ovat muuttuneet vähitellen yhä metsäisemmiksi. Ennen kuin löysin luontopolun, oli paljon isoja kysymysmerkkejä siitä, miten etenisin polullani, mistä saisin arkeen tekemistä, uusia ihmisiä ja miten uskaltaisin mennä aiempien huonojen ryhmäkokemusten jälkeen uuteen ryhmään. Luontopolulla pääsin heti mukaan Pettyjen 5-vuotissynttärivaelluksen suunnitteluun ja toteutukseen. Minut otettiin vastaan omana itsenäni lämpimästi ja tunsin heti kuuluvani porukkaan. Olen tutustunut uusiin ihmisiin, saanut jakaa omia ajatuksiani ja kuulla toisilta heidän ajatuksiaan ja sitä kautta saanut uusia näkökulmia. Luontopolku on tuonut minulle arkeen paljon sisältöä ja tekemistä. Ryhmätoiminnan lisäksi minulle tärkeä osa luontopolulla on ollut ja on edelleen yksilöohjaukset, niissä olen päässyt tuomaan oman elämän kysymysmerkkejä esille ääneen ja niin, että ne otetaan vastaan ilman ennakkoluuloja. Olen oppinut luottamaan itseeni, tunnistamaan vahvuuksiani, vahvistamaan omaa minuuttani sekä oppinut rajaamaan elämässäni olevia asioita. Luontopolulla aloittaessani retkeily, patikointi, luonnossa yöpyminen, jne. Olivat minulle melko uutta, mutta nykyhetkeä miettiessäni olen saanut aivan valtavasti oppia sekä kipinän ja innostuksen retkeilyä kohtaan, joka nykyään kuuluu oman elämäni tärkeisiin asioihin. Liityin luontopolulle alkusyksystä 2021. Olen aina pitänyt luonnosta ja metsissä liikkumisesta, mutta öitä en ollut viettänyt maastossa moniin vuosiin. Enkä aiemmin olisi voinut kuvitellakaan, että menisin 8 vuorokaudeksi maastoon lähes tuntemattoman porukan kanssa, mutta työkokeilu eräsammossa ja aktiivinen osallistuminen syksyn eri aktiviteetteihin auttoi porukkaan solahtamisessa. Vaelluksen jälkeen olikin jo helpompi osallistua luontopolun aktiviteetteihin ja viimeisen vuoden olen ollut viikoittain toiminnassa mukana. Kaikkein hienoimpia kokemuksia on ollut varmaankin yön yli vaellukset. Niiden aikana porukka tiivistyy ja kaikki arjeni huolet unohtuvat hetkeksi. Yhden vaelluksen teimme Joutsijärvelle Ulvilaan toukokuun lopulla. Heräsin keskellä yötä pimeässä ja menin järven rannalle kuuntelemaan lintujen laulua. Varmaan 20 lintua lauloi aamuyön pimeydessä. En tunnistanut kaikkia, mutta muita ääniä ei kuulunut. Todella upea tunnelma. Olen nykyään muiden ihmisten seurassa paljon itsevarmempi
ja osaan ottaa tilan haltuun, enkä enää vetäydy nurkkaan ja yritä sulautua tapettiin. Se on ihan tosi hienoa, enkä olisi tähän pisteeseen päässyt, ellen olisi tullut luontopolulle. Luontopolulle tai enemmänkin retkiryhmään pettulettuihin päädyin osittain työkkärin pakottamana. Jonkinlaisen idean olin saanut, mitä tehdä tulevaisuudessa, ja työkkäri laittoi soittamaan luontopolulle. En ollut mitenkään innostunut työkkärin ehdotuksesta, mutta pakko mikä pakko. No luontopolulla ei ollut tavonaista paikkaa, mutta heillä kerrottiin olevan avoin retkiryhmä, johon voisin osallistua. Hyvä, vältyin tältäkin, ajattelin. Mutta retkiryhmän ohjaaja soitti sitten minun perään ja sanoi puhelimessa, että tämmönen retki olisi tulossa ja nähdään siellä sitten. Paha siinä mitään vastaan sanoa. Tätä kautta päädyin sitten pettulettuihin. Alkuun kyllä mietin mihin ihmeeseen olen joutunut, mutta tuli nähtyä ja koettua sellaista, mitä ei olisi kotona istumalla tai edes itse keksimällä tullut tehtyä. Takana itselläni oli ollut pidempi työttömyysjakso, jonka aikana olin tottunut samaan rutiiniin ja hyvin yksitoikkoiseen, mutta itselleni mukavaan elämään. Retkiryhmän kautta näin mitä kaikkea mahdollista ja mahdotonta on kokea ja nähdä, kunhan jaksaa yrittää lähteä kokeilemaan itselleen jotain tuntematonta. Kokemukset eivät aina ole niitä kokiessa elämän huippuhetkiä, mutta jälkikäteen miettii, miten kannatti lähteä sittenkin. Järjettömyys.